Joo, ja sen takia ei ole hirveästi videoita tullut, kun mulla on nettipätki. No saatana, kun se pitää olla lattialla, perkele. Miksi se halus lattialle? Miksi se halus lattialle? Mikä siinä on syy? Mikä siinä on syy, että se haluu lattialle? Tämä on käsittämätöntä. Mikä vetää näitä tavaroita lattialle? Se on käsittämätön syy. Se on ihan käsittämätön. Mä en vaan ymmärrä, että miksi tuommoista painovoimapaskaa pitää olla. Että se niinku magneetilla alas tiputtaa. Magneetti imee näitä tavaroita. Tietyissä tavaroissa ei tarvitsisi olla sitä saatanan magneettia. Et jos sä jätät sen tiettyyn kohtaan sen tavaras, niin se on kohta lattialla, että kolisee. Kun se itsestään lähtee, tai kukaan koske siihen. Sä et koske siihen, sä et tee mitään, niin tän ei pitäisi tästä lähteä lattialle, jos et sä koske siihen. Niin ei sen pitäisi lähteä lattialle tuolla äsken kolisten. Et joku sen tiputtaa, koskee siihen, joku käsittämätön taho, mikä yliluonnollinen asia sen sitten sinne lattialle tiputtaa. Se on käsittämätön asia. Sitä ei pysty selittämään kukaan. Et mikä sen aiheuttaa? Että se yhtäkkiä kodiste lähti, niin kuin äskenkin se lusikka lähti. Se oikein lähti luikauksella siitä, konnikin tähti, se lähti niin saatanasti siitä lattialle. Mä en tiedä mikä käsittämätön juttu siinä on. Se vaan yhtäkkiä, se vaan lähti ja se lähti niin nopeasti, mä en kerran tekemään yhtään mitään. Mutta ei siitä mitään. Se on kyllä käsittämätöntä, että se tekee tollain.